kaikki merkit viittasivat siihen, että keskiviikko toisi jotain isoa. Mutta missä tämä luonnon näytelmä olisi parhaimmillaan? Viidakkorumpu kertoi, että Suomisurf siirtyisi Porvoon lähistölle Emäsaloon. Pakkasin innokkaasti kuvauskaluston märkäpuvut räpylät ja suuntasin kohti Porvoota. Tuossa tuulee 15-20 metriä sekunnissa, virtaus on tosi kova. Mennäänkö kautta surffaa? Mennään, käytä katsoa. Mä sanoin, että se on ihan hyvä. No mennäänkö? Mennään katsoa. Mä haluan mennä tähän vaan, en mä mihinkään uuteen paikkaan. Niin, en mäkään. Minkälaista on ammattilainin lautailijan elämä sitten? Täydellistä. Sitkustelee tosi surffaa joka päivä. Ja vaan laittaa tarrat lautaan ja surfata joka päivä. Ei se hirveen vaikeeta ole. Let's go, veteen vaan. Karu paikka. Ei mikään Balin hiekkabiitsi, vaan suomalainen, kivikkoinen ja karun kaunis niemi, jota moukaroivat raskaat aallot. Ei me ehkä olla niitä lainenlautailijoita, ketä kannattaa haastatella. Sanotaanko näin? Hukkaan vaan no hyvää nauhaa. Hyvää nauhaa, niin. Haastattelet sit noita, ketä tulee tuolta vesiltä. Nokka vastatuuleen räpiköivistä surfaista tuli mieleen sorsa poikue myrskyn kourissa. Surfaajat hyppäsivät mereen kallioniemekkeeltä, jota aallot moukaroivat ja huuhtoivat. Miten pirussa se onnistuisi räpylöiden kerran? Lopulta odotin kalliolla kamera kainalossa räpylät jalassa sopivaa hetkiä. Kolme kertaa kallion yli pyyhkivät vesimassat tarttuvat räpylöihini niin, että kaatoivat minut kumoon. Vain tuurilla sain varjeltua kameraani ja itseäni kolhuilta. Päätin, että yritän vielä kerran ennen kuin luovutan. Ja sitten se onnistui. Olin vapaassa vedessä. Kun itse pääsin veteen, huomasin, että oli räpylöitävä kovasti, sillä virta vei. Aaltojen koon ja voiman aistii kunnolla vasta vedessä.
kun horisontti häviää vesivuorten taakse ja keho tuntee vesimassojen liikkeen. Hieno tunne. Vaatii kokemusta, tatsia, lukea horisonttia, aaltoja, milloin ne ovat kypsiä, sopivia laskettavaksi. Ja niiden kyytiin pääseminen vaatii oikea-aikaisia, rivakoita vetoja ja tarkkaa liikesarjaa, jolla noustaan seisomaan laudalle. Tällaiselle vanhalle ukolle aika hankalaa.